Tällä hetkellä olemme täällä tanssikoulu Saiffalla, maailmankuulun Flowmoi Crewn ikiomalla tanssikoululla. Kiinnostaisi vähän kuulla, että minkälainen reissu on ollut tähän mennessä, mikä oli se alkuräjähys, mikä sytytti kipinää, mitä kaikkea tässä on tapahtunut sitten matkalla, uusia havaintoja. Alkuräjähdys vuonna 1995, eli reilu 21 vuotta sitten, ja tuli vaan käytyä bileissä ja nähtyä breikkirinki, missä jengi teki crazyä backspinniä ja matoa ympäri rinkiä, ja porukka räjähti siitä, ja totta kai sitten pienen Jussin mieli räjähti siitä myös, että jotain tuollaista pitää päästä testaamaan, ja pikkuhiljaa hakeuduin siitä sitten suurmestari Mikko Algrenin tunneille, ja sitä kautta sitten päädyttiin perustamaan meidän ensimmäinen ryhmä Midpoint Rockers vuonna 1997. Mites Annin? Joo, eli mulla oli jo tanssitaustaa ennen kuin aloin breikkaamaan. Olin nähnyt kyllä breikkiä, mutta en niin läheisesti vielä, että enemmänkin just Pom Funk MC's musavideoista ja näin. Mutta pikkuveli myös breikkasi silloin, mutta itse en vielä aloittanut. Mutta tosiaan olen tanssinut pitkään, olen kanssa aloittanut 95 tanssimaan ja 2004 sitten kun meni breikkikursseille ja rupesi vähän kiertää breikkitapahtumia, niin se oli kyllä se, mikä sitten oli se mun breikkiuran alkuräjähdys ja alkuihastus, että se kulttuuri oli jotenkin niin siistiä ja ne jamit oli jotenkin siellä, se fiilis oli ihan semmoinen niin kuin käsin kosketeltava. Mikä nimenomaan esimerkiksi kun sä menet tanssitapahtumaan, niin tekee olon kotoisaksi tai semmoiseksi, että täällä mä haluan olla? No oikeastaan silloin, kun mä aloitin, niin ei ollut vielä tanssitapahtumia, että me hurahdettiin hip-hop-kulttuuriin ihan täysillä ja kaikki juttuja piti tehdä, ainakin koittaa. Piti koittaa scratchaa ja räppää ja tehdä vähän graffiteja ja beatboxaa, ja totta kai breikki oli sitten meille se juttu. Ja oikeastaan kaikkien näiden hommien harrastajat ja tekijät sitten kokoontui hip-hop-bileisiin. Esimerkiksi Lutakko oli meille tosi tärkeä tapahtumapaikka, siellä oli tällaisia bileitä kuin Da Fix Mob 90-luvun loppupäässä, jossa oli sitten räppärit lavalla ja breikkarit ringissä ja takahuoneet tänne tägejä. Ja jotenkin se ylipäätään se ilmapiiri, että kaikki tuli yhteen tekemään siistejä juttuja, kaikista sai tosi paljon kiksejä, niin se oli semmoinen tosi koukuttava homma ennen kuin oli mitään lavakilpailuja, mitä nykypäivänä on. Toki niitä oli maailma, mutta Suomessa niitä ei ollut silloin vielä. Anni. Yes. No totta kai tanssitapahtumat ja jamit on myös niin kuin sosiaalinen tapahtuma. Silloin näkee frendejä ja on hyvä fiilis ja niin kuin koko skene kokoontuu yhteen, silloin pitää hauskaa. Ja sitten ne, mitkä itse on just koukuttanut, on ne ringit, mistä Jussi puhukin. Ja niissä just itsellä on ollut ehkä se isoin koukutus, on ollut se semmoinen flow-tilaan pääsy, eli se, että musiikki alkaa viemään sua ja autopilotti ottaa vallan, eli musa vaan vie sua. Kiinnostaisi vähän tähän liittyen kuulla, että mikä on ollut semmoinen viimeisin iso semmoinen semmoinen fiilistä on tullut just se, että tää on nyt se, minkä takia mä rakastuin tähän touhuun, tai tää on se homma ydin, semmoinen, että on tullut joku lämmin läikähdys sielussa, että jes, näin. No viimeisen varmasti on tässä viime kesänä nyt lupaudun messiin Red Bull BC One -kisoihin Japaniin, että pari vuotta oikeastaan oli vähän semmoinen kilpailumotivaatio vähän hukassa, että tuntuu, että on treenannut sen melkein 20 vuotta täyspäivätyönä niin, että en ole tehnyt oikeastaan hirveästi mitään muuta. Niin halusikin vähän opetella muita juttuja, että halusi opetella DJ-hommia ja biittien tekoja ja kaikkea muuta, keskittyä yrityksien pitoon. Nyt oikeastaan sitten, kun tuli tuo kisakutsu, niin se oli vähän semmoinen liekin uudelleen sytyttäjä, että perhana, että todellakin lähdetään nyt tähän ihan täysin. Ja joulukuussa mennään sitten Nagoyassa maailman finaaliin. Itellä on nyt tässä muutama vuosi just ollut ihan niinku paljon skabaa ja kaikkea ihan hyvin mennyt sillä puolella, mutta oikeastaan nyt on taas tullut pikkasen semmoinen fiilis, että on palannut enemmän sinne juurilleen, että ne asiat, mitkä niinku on silloin kun aloitti, niin sai sen niinku, eihän silloin niinku en mä miettinyt mitään kisoja tai en mä niinku ruvennut breikkaamaan sen takia, että mä haluaisin voittaa jotain isoja kilpailuja. Kun tosi usein, jos vaikka on noissa isoissa skaboissa, niin vähän manipuloituu siihen, että pitää tanssia tietyllä tavalla ja pitää miellyttää yleisöä ja bla bla bla, mutta nyt on ehkä just päässyt sellaiseen, että enemmänkin tanssii itseään varten ja
tälleen. Et tietenkin digaa tehdä vieläkin kaikkea skaboja ja kaikkea, mutta ehkä niinku nyt ei halua liikaa manipuloitua siihen, että pitää miellyttää muita, vaan haluaa tehdä just sillä tavalla kuin itse haluaa.